Tässä vähän on meteliä, mutta mä näytän miten mä tein tällaisesta karkkipurkista viime yönä tällaisen Kristiinalle teline. Eli otetaan karkkipurkin kansin pois. Sitten täällä on vain yksi komponentti ja näitä on monta, niin tähän voi napsauttaa 3 eri kohtaan tämmöisen ison kortin. Ja se pysyy siinä hyvin, kun se napsahtaa siihen kiinni. Ja sitten ensimmäinen laitetaan näin päin tänne sisälle. Noin. Ja sitten toinen laitetaan perään. Ja nyt sitten kannattaa muistaa, että ei voi olla kuin 3 näitä isoja kortteja. Tuosta painetaan, niin se menee tolleen. Ja sitten sitten laitetaan takaisin tää karkkikotelon kansi, napsautetaan näin. Niin nyt se on käytännössä siinä. Tähän voi sitten laittaa tietenkin vielä yhden vaikka tohon purkkiinkin. Se pysyy siellä hyvin ja sitten kun tarvii kortin, niin voi tipata se sieltä ulos. Ja tästä voi vetätä tää pois tästä yhdestä napista ja nää tulee ihan mukavasti.